Tervetuloa Miikan videot kanavalle uudettiin. Joo, iltaa vaan ja mä pikkusen innostuin, tuli semmonen joulufiili. Nyt on pakko saada joulua. Niin kattokaas, mikä meikäläinen pisti pystyyn. Oi oi, mitkä jouluvalot meikäläinen, että parvekkeelle kuulee. Kattokaa ne. Oi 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 oi. Oi, ui, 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 mitkä maagiset näky on kyllä. Mut joo, niin meikäläinen vähän innostui laittaa vähän joulua. Näin lokakuun 6. Mut joo, ei saa laittaa, ei mitään. Nyt on jouluvalot. Tilatkaa Miikan video. 2.